Mä olin 9 kertaa raskaana, mutta mulla on 5 tervettä elävää lasta. Ja mun ura lastentekokoneena alkoi 19-vuotiaana. Lapsen tuleminen on tosi hieno ja ihana asia, mutta sitten kun joudut tekemään sitä niin sanotusti vasten omaa tahtoa, niin se ei tunnu enää niin upealta. Nyt on pihkaa kasvunpalo. Mä koen sen jotenkin, niin kuin, että se on tosi häpeällistä, niin kuin, että taas se on raskaana. Lestadiolaisuudessahan ajatellaan totta kai lähtökohtaisesti, että kaikki on niin kuin, tasavertaisia. Ajatushan on näin hieno. Jos mulla on pieniä lapsia ja mä oon aina uudestaan ja uudestaan raskaana, käytännössä niin eihän se sitä kuitenkaan ole. Aika usein naiseus on äitiyttä. Ei 15. Meitä oli yhteensä 17. Synnyin kolmantena tyttönä. Vanhempani molemmat lestadiolaisperheestä ja sisaruksia syntyi vuoden välein suurin piirtein siinä. Et elettiin semmoista aika lailla, jos voisi sanoa normaalia perhe-elämää, arkea. Vanhemmat piti hirveän tärkeänä tai tärkeimpänä asiana sen, että meitä kuljetettiin näissä tilaisuuksissa. Lestadiolaisyhteisö on tiivistä sen yhteisön ympärillä ja sen yhteisön kautta elämistä. Että sitä ei juurikaan niin kuin tiedä ulkoisesta tai ulkomaailmasta. Ja tietyllä lailla se opetetaankin, että se ulkomaailma on uhka. Kiitos. Olkaa hyvä. Käskö se hampaat molemmat. Ysillä opettajat oli sitä mieltä, että mä oon niin lahjakas, että mun täytyy ehdottomasti lähteä lukioon. Ja mä olin sitä mieltä, että en lähde. Mä en luottanut itteeni. Lestadiolaisyhteisöllä on tämmöisiä kristillisiä kansanopistoja, eli sisäoppilaitoksia Suomessa. Lähin sitten tämmöiseen, no tuossa Jämsässä, ja siellä mä tapasin tämän lasteni isän sitten. Mä olin silloin 16. Että lestadiolaisethan menee naimisiin, eikä asu yhdessä ennen sitä. Seksi kuuluu avioliittoon. Ja naimisiin mentiin sitten mä olin 18 ja lasten isä oli sitten samanikäinen aika lailla. Sitten meni pari kuukautta ja sittenhän mä olin jo raskaana. Ensimmäistä odotin. Aloitin sitten tämmöisen uran synnyttäjänä. Miten sinulla tulee mieleen Minnasta? Se on vähän semmoinen kanaemo. No, on. Taiteilija. Haaveilija. Siinä tässä on. Oi, kun täällä on nättiä. No, oi, kun ihana koti. Minna, mä sain sun siskoilta tämmöisen kirjeen. Luekko sen mulle ääneen? Apua, luen. Hei sinä rakas kanaemo. Vastuuntuntoinen, luova taiteilija. Auttamisen haluinen, touhukas, kokeileva, sosiaalinen. Nämä ovat sanoja, jotka nousivat mieleen, kun sinua ajattelee. Jo ala-aste iässä kannoit meistä perheen pienimmistä suurta vastuuta. Myöhemmin sait omia tipusia hoivattavaksi. Tiedämme, että pikkutipuset ovat sinulle kaikki kaikessa. Minna rakensi itselle semmoisen hirveän kovan kuoren silloin, kun elämä alkoi vähän kolhima. Niin. Niin kuin ettei siitä huomannut ulospäin, mitä se oikeasti tuntee. Sinulla oli aikanaan todella kova kuori, jonka sisään kätkeydyit. Ulospäin kaikki näytti hyvältä. Muna särkyi. Olisimme auttaneet paikkaamaan säröjä ja keräämään sirpaleita, mutta jäit kuoreesi. Et kertonut tuskastasi. Olet muuttunut näinä vuosina paljon ja meidän silmissämme täydellinen juuri tuollaisena, mutta on hienoa, että uskallat mennä jälleen kohti uutta. Maailma on sinulle avoin, täynnä mahdollisuuksia.
Rakkain terveisin Tiina ja Noora. Ihana. No, kolahti. No, kolahti. Todellakin. Ihania siskoja. No sitten kun mennään naimisiin, tänne avioliitossa sit mihin kuuluu seksi ja muukin tämmönen parisuhde-elämä, niin siihen ei kuulu ehkäisy. Ajatellaan silleen, että lapset on lahjoja ja ne otetaan niinku kaikki vastaan. Mä olin ihan valmis äiti 18-vuotiaana. Ei, mulla oli ihan itsestäänselvyys, että se tulee siihen ja mä sen pystyn hoitamaan. Ja ei mulla ollut mitään pelkoja. Se oli tavallaan se ympäristö, mikä oli kasvattanut musta niin sanotusti valmiin äidin jo sen ikäisenä. Mutta ei se silti oma valinta ollut. Raskaus meni mulla aika hyvin. Mä olin siinä töissä. Ja, no loppuraskaudessa oli se, että muistan, mulla oli raskausmyrkytys ja mä olin olla sairaalassa. Ja sen mä muistan, että mä olisin hirveästi tarvinnut siihen niin kuin aikuisen tukeen ja oman äitini tukeen. Mun äiti oli samaan aikaan raskaana kuin minä ja hän odotti kaksosia. Ja meillä on syntynyt mun vanhin lapsi ja nämä kaksoset, niillä on 2 päivää ikäeroa. Me oltiin samaan aikaan sairaalassa, mutta eri sairaaloissa. Et siinä oli varmasti se, että sitä oli niin nuori ja tosi iso, kauhealla, siis nopealla vauhdilla, että mennyt naimisiin, muuttanut yhteen oudon ihmisen kanssa ja elämään tuli aika pian kaiken näköisiä muitakin vaikeuksia siinä. Esikoinen oli alle 3 kuukauden, kun mä huomasin olevani raskaana uudestaan. Mä todellakin koin, että mä en ollut selvinnyt vielä edellisestä raskaudesta niin kuin psyykkisesti, enkä kyllä fyysisestikään. Niin kuin. 19-vuotiaissa jo toisen kerran raskaana, niin se tuntui silloin jo umpikujalta. Se, että mä oon lestadiolainen ja mä halusin silloin olla lestadiolainen. Ja mä tiesin ne, että mä oon naimisiin mennyt ja tässä mä oon ja pysyn, että lestadiolaiset ei ero. Nämä asiat niin kuin ei tullut mieleenkään, että voisi toimia toisin. Sä et ole varsinaisesti meikkipussia nähnytkään melkein 30-vuotiaaksi asti, vai kestikö se jopa kauemmin? Oikeastaan niin kuin 1,5 vuotta sitten. Et se ei ole vaan kuulunut lestadiolaisnaisen elämään. Et hiuksia on laitettu ja siihen se oikeastaan jää. Eli se on, niin kuin, se on täysin kiellettyä lestadiolaisilla, se itsensä meikkaaminen tai ehostaminen yleensäkin. Voiko sanoa kiellettyä, mutta joo, siellä ei vaan sitä tehdä. Joo. Että arvostetaan niitä, ajatellaan, että niin kuin ollaan Jumalan luomia juuri semmoisena kuin ollaan, niin kauniita, ettei tarvitse mitään. Joo. Mitä kaikki meikkejä sä tällä hetkellä tai kosmetiikkaa oot alkanut käyttämään? No emme juuri käytä mitään muuta kuin ripsiä ja jotain puuteria. Joo. Siitä muutoksen halusta ja valmiudessa sen verran, että luettele mulle ensinnäkin tietystikin ne asiat, mitä sä haluisit, että mä tekisin. Mä pidän omista silmistäni, joo, tykkään niistä, mutta nämä yläluomet, niin nämä mä haluaisin niinku pois. Nämä on tämmöistä löysää nahkaa tästä väsymyksen ja elämän myötä, iän myötä tullut. Että ne vähän häiritsee, kun ne painuu niinku silmien päälle. Raskausviikkoja oli 32. Se synnytys alkoi käynnistymään. Siitä tuli niin kauhea kiire, että niin kuin lapsen hävii sydän äänet, että se oli tosi raju se niin kuin synnytys itsessään. Että väkivalloisia revittiin pihalle. Ja no sitten se kiiretettiin siitä saman tien pois, että mä en nähnyt lasta sillä ollenkaan. Ja hengityskoneeseen vietiin ja näin. Ja mentiin siellä käymään ja siis ensimmäinen kerta, ja lääkäri olisi ovella vastassa. Ja se sitten mä rupean taas sitten käymään. Lääkäri sitten sanoi, että kaikki ei ole ihan hyvin, että
Jaakko vähän niin kuin varoitteli siinä, että... Ja eihän ne sitten ollutkaan, että... Sillä lapsella oli joku todella harvinainen ihosairaus. Ne lääkärit tutki sen, että... Meillä on molemmilla joku... Siis tämmönen geeni. Samanlailla viallinen. Niin sanotusti tai puutteellinen. Joku käsittämätön sattuma. Että 25% lapsista... Siis voi olla tämmöisiä sairaita sitten. Valtterin hoidot sairaalassa oli todella kipeitä Valtterille. Niin kuin morfiinia laitettiin monta kertaa päivässä ja silti itki tuskia. Hoitajat ei tiennyt, että me ollaan tulossa paikalle. Avasin sen vastasyntyneen teho-osastoiden ovet. Mä näin heti sieltä niin kuin kaukaa, että siellä oli hirveästi hoitajia sen kaapin ympärillä. Ja se lapsi oli käsistä ja jaloista niin kuin sidottu kiinni. Niin kuin raajat levälleen. Ja eihän näille vauvoille niin niistä mitään puudutuksia tämmöisiä anneta, niin sillä oli sitten tämmöinen syväveena laitettu siitä. Se jotenkin tästä kyynärtaipeesta niin kuin laitetaan ja työnnetään niin kuin tänne asti. Et se on todella kipeä toimenpide, niin se oli ihan reporankana siellä näkee, että se oli niin kuin huutanut itsensä uuvuksi. Ja se oli jotenkin niin, mä muistan, että niin kuin oksennus tulee, että ne ihan järkyttäviä nämä... Niin kuin nämä hoidot, mutta sitten toisaalta se ristiriita siinä, että niin kun on, lapsen eteen on pakko tehdä sitten niitä asioita, että se lapsi sitten pysyy hengissä. Ja sitten ne sieltä sitten soitti yksi tiistai-aamu, että mikä laittaa vauvalle nimeksi, että nyt on kiire, että teittekö sairaan. Kerroin, mitä me ollaan ajateltu nimeksi antaa, ja sitten me mentiin sinne, ja mä sain sitten Valtterin siinä syliin. Hän oli tajuttomana siinä, niin sitten seurasin vaan niistä koneista sitä hengitystä, tai siis sydänkäyrää, että se rupeaa pikkuhiljaa häviämään. Valtteri sitten nukkui mun sylissä pois. Ja lohtu on mulle, että siellä on kaikki sulle. Valtteri eli 2,5 kuukautta. Sitten hän oli vielä, mistä en itse silloin vielä tiennyt, mutta... Mutta mähän olin jo silloin raskaana taas. Niin kun puhuttiin silloin siitä kotona, että sua häiritti enemmän noin sun silmät. Niin kun on olemassa sellaisia vaihtoehtoja, tietystikin kosmeettisia, eli pistetään silmäympärysvoiteita ja niin edespäin. Sitten tietysti meikillä voidaan tehdä semmoista optista hämmäystä, mutta sitten on tietysti se kolmas vaihtoehto, nimittäin vähän radikaalimpi ratkaisu, niin. Eli pois niistä kertaheitolla. Ihan oikeasti? Kyllä, ja mä en halua millään lailla painostaa, koska se on jokaisen ihan oma asia, mutta mä ajattelin, että me mennään käymään nyt tuolla. Ja katsotaan, mitä lääkäri sanoo ja sitten, mitä sä itse mietit sen jälkeen. Onko se tosissaan? On ihan tosissani. Arvaa, tarviiko mun miettiä? En mä tiedä, kyllä aina... Ei tarvii. Aina ei pitää tarvii. Miettiä, mennään katsomaan. Mä haluun kokonaan näin. Eli Minna on aika suhteellisen nuori suomalainen nainen, mutta hänellähän on nämä just tyypilliset meille suomalaisille nämä raskaat luomet, jotka tekee väsyneen näköiseksi. Mutta Tatu, mitä sä oot mieltä? No tässä näkyy just vasemmalla ennen leikkausta kuva ja sitten leikkauksen jälkeen sillä oikealla. Ja vähän samanlainen tilanne kuin sulla, että siinä on tämmöinen löystynyt ihopoimu hänellä ja se on sitten poistettu yläluomi leikkauksella ja ollaan saatu muodostettua paremmin toi silmäluomipoimu. Todella paljon, paljon muuttaa. Miten se käytännössä se toimenpide, minkälainen se on? Puudutellaan hyvin se yläluomi ihan paikallispuudutuksella ja sitten poistetaan se löystynyt iho ja sitten vähän kiristetään alla olevaa lihasta ja voi olla, että otetaan vähän rasvaakin pois sieltä. Tunnettaisiin täällä vielä jotain.
Jos se leikkaus tehdään näin nuorella iällä, niin miten käytännössä sen lopputuloksen pysyvyys? Yleensä nämä leikkaustulokset kestää hyvin pitkään, jopa vuosikymmeniä, mutta me ei ihan voida tarkkaan sitä tietää, mutta yleisesti lähdetään siitä liikkeelle, että leikkaustulos on hyvin pitkä aika. Tietämättäni olen ollut raskaana kolmannen kerran jo, kun Valtteri on kuollut. Ja ne on ne perinnöllistieteen lääkärin, se oli ihan järkyttynyt siitä, että kun se yritti meille sitä, niin kuin, että mitä se tarkoittaa, että 25% lapsista voi olla sairaita. Mutta meille se tarkoitti sitä, että lapsia silti tulee. Että me luotetaan siihen, että kaikki järjestyy. Kirsikan raskauden aikainen pelko osoittautui onneksi ihan turhaksi. Kirsikka syntyi 3 viikkoa etuajassa kylläkin, mutta ihan täysin terveenä. Kirsikan vauva onnea kesti sen 5,5 vuotta, mutta huomasin olevani taas raskaana. Kirsikka oli 5,5 vuotta. Se raskaus kesti 13 viikkoa. Se sitten ultrassa todettiin, että vaikka kätilö sanoi, että ei ole mitään elämää. Sekin oli kuollut. Se sitten tehtiin, tai sitten oli kaavinta sitten. Tämän kaavinnan jälkeen niin mä tunsin oloni todella tyhjäksi. Mä olin 22-vuotias ja mulla oli takana 4 raskautta. Yksi lapsi oli kuollut. Ja yksi kaavinta. Mä koin tosi voimakkaasti, että mä oon jakautunut 2. Minussa on joku osa, joka haluaa uskoa. Ja sitten on sen valtavan uskon määritteiden tuoma taakka, mitä mä en jaksa kantaa. Mä toivon, että mä olisin ennemmin kuollut kuin se, että mä niin kuin olen raskaana koko ajan. Toinen, mitä mä niin kuin toivoin mielessäni, että mä sairastuisin jotenkin. Mulla tulisi joku semmoinen niin kuin ongelma, että multa jouduttaisiin kohtu poistaa, että mä en niin kuin voisi tulla yksinkertaisesti enää raskaaksi. Oikeastaan voi sanoa, että ei ollut niin kuin elämän iloa ollenkaan. Aika pian sen kaavinnan jälkeen, niin siinä montaa kuukautta mennyt, kun olin taas yllätys raskaana kuitenkin. Ja kauhea pelko taas varjosti tietenkin sitä, että onko lapsi terve vai ei. Ja no kaikki meni onneksi hyvin ja syntyi terve tyttö sitten, Sylvia. Ystävän päivänä vuonna 2001 ja me muutettiin sen jälkeen sitten aika pian niin Askolaan. Siellä kerkesi syntyä vielä Akselikin. Sylvia ja Akselin ikäero on vuosi ja 2 kuukautta. Mitä mä ajattelin, että sä kysyit, mitä toiveita tälle viikolle. Että mä haluaisin järjestää oman taidennäyttelyn. Ei, onni kuukosa. Mä oon ihan sitä mieltä, että tiedätkö, semmoinen ensimmäinen kaapista ulos tuleminen ja sitten varsinkin taiteen kanssa, ja siihen mä voin sulle kyllä antaa aika hyviä apua. Ihan. No niin, arvaatkos? No en. Siis on harvinainen tapaus, nimittäin oikeasti geenejä taitaa olla maailmankartaleena vaan muutama hassa, nimittäin ihan aito luonnon blondi eloveena. Ja mä en oikeasti halua pilata tämmöistä luonnon oikkua, niin
sähän tulit mulle mieleen. Ja sitten nämä uudet hiukset, niin mitä näissä hiuksissa on nyt sellaista ekstraa? No ekstra on se, että sitä hiusta tulee tietenkin enemmän päähän. Lähdetään tästä lähtökohdasta jo, että meillä oikeasti me saadaan lisää tavaraa. Mä olen ihan varma, että tämä tulee olemaan minulle just se juttu. Varmaan lähtenä aika paljon hiuksia lapsien myötä. On tosi paljon imetystä ja raskauksia ja muutenkin. Ja nyt varmaan siihen tarvittaisiin ainakin lisää apua, että saataisiin sulle vähän lisää näyttävyyttä ja volyymiä. Joo. Moi Kata, Outi täällä, terve. Ootsä miten huomenna paikalla liikkeessä? Koko päivä. Hei, voidaanko me tulla käymään kahden aikaa? Mulla on yksi ystävä, joka mä uskoisin, että voisi saada susta aika paljon apua. Et jos sulla olisi meillä sellainen tunti aikaa, ei häirittäisi kauheasti. Tää on uusi sellainen teippimenetelmä. Nämä on superohuita. Tämä on täysin hiusystävällinen, ei allergisoi eikä ärsytä. Tuu katsomaan. Nyt olisi kaikki salaisuudet tehty jo. Joo, niin saan asusta kuule pian sinne Suomeen oma pieni Claudia Schiffer nuorempana. Mitä sitten tykkää? Tämä on niin ihana. Siis aivan, mä oon ihan sanaton. Tämä on aivan uskomaton. Tuo otsis on aivan ihana. Ja... Mutta huomenna kello 14 me nähdään ja mä annan sulle osoitteen ja siellä sitten jatketaan. Alettiin suunnittelemaan, että jos rakennetaan talo, se oli ollut mun niin kuin oikein unelma aina, että mä saan suunnitella ja rakentaa oman talon. Löydettiin sitten tontti. Oli rakennusprojekti ja se voi sanoa, että se on niin kuin ihan hienoimpia vuosia, mitä niin kuin mulla on ollut. Että vaikka tietyllä lailla rankkaa, mutta siinä sai toteuttaa kyllä itteensä. No sitten keväällä 2005 päästiin muuttamaan ja... Tuntui tosi hienolta, mutta mä olin silloin raskaana. Picasson työtä vähän maalattu. Olisi aika makea saada omia tauluja tämmöiseen näyttelyyn. Eikö teillä tuu se? No on meillä oma näyttely, mutta se on meidän omissa tiloissa. Väheksymättä tietenkään yhtään niitä. Mutta... Sitten menin 18 viikon ultrassa käymään. Sitten mentiin sinne ultraan, mä sanoin sille kätilölle, että mä oon ihan varma siitä, että mua pelottaa tosi paljon, että mä oon ihan varma siitä, että joku on huonosti. Sitten se sanoi, että että kyllä sä olit oikeassa, että ei täällä ole mitään elämää. Se oli kuollut sitä, kun viikko ennen sitä ultraanslapsi. Suuri järkytys siinä oli se, että ne sanoi, että se pitää synnyttää. Että... Tuli voimakkaasti semmoinen, niin kuin, semmoinen olo, niin kuin, että se Jumala, mihin mä uskon, niin se on hyvä Jumala. Ja näiden, tämän elämän tyylin ja tavan taustalla ei... Oo hyvä Jumala, koska seuraukset on tällaiset. Hello! Moi Minna! Moikka! Hei! Tervetuloa! Moi, mä oon Katariina Souri. Tää on mun tämmönen hullun naisen taidekauppa. Kiva, kun tulit käymään. Ihana. Nyt häkellys. Minnalle nyt ei ollut aavistustakaan, mihin mä olen äänet, kun Tuomassa ei ensimmäistäkään. Mä oon ihailut tuota ikkunaa tosta. Niinkö? Sä oot kulkenut ohi vai? On. Miksi et oot tullut sisään? No, mä oon kattonut ikkunan takaa. No kiva, kun oot kattonut ikkunan takaa edes. Ja ajatus on näin, että mä hylkään sut tänne vähän aikaa. Tää on mun unelma. Niinkö? Aivan. Siis oman liikkeen pitäminen vai että no, ylipäätään? Joo, siis tämä kokonaisuus, että saa elää taiteella niin. Ja oma liike. Ja...
Niin, tässä on tietysti, silloin kun oma liike, niin on se vapaus, että voi tehdä ihan mitä haluaa. Ihan mahtavaa, jos Suvi pääsee. Loistavaa. Hei, sähköpostilla ollaan yhteydessä vielä vähän ennen, eiks niin? Joo. Hyvä, kiitti. Moi. Yksi Suomen parhaista artisteista, ehdoton huippu, tulee ole kruunu Minnan näyttely avajaisissa. Ja sä teet itse öljyväreillä siis kanssa. Siis öljyllä teen, joo. Joo. Miten koet sä, että se auttaa sua jäsentään jotenkin sun ajatuksia ja tunteita? No siis mä oon maalannut aina jonkun verran, mutta sitten taideterapian jälkeen mä niinku hoksin sen itse, että mitä se, niinku se taide, miten terapeuttista se mulle on. Joo. Mä ymmärrän ton tosi hyvin, kun aikanaan, kun mä kävin siis pitkää psykoterapiaa 7 vuotta. Mm. Mulla on aika paha paniikkihäiriö ja pelkotiloja. Ja silloin niin ainoa tila, missä mä pystyin olemaan, niin kun, että mä tiesin, että muhun ei iske paniikkiä, että mä maalasin. Minkälaisia, onko sulla ahdistustiloja vai mitä se on helpottanut se maalaaminen konkreettisemmin? Todellakin just tosi kovaa ahdistusta ja semmoista, niin kun, että... Tuleeko sulle semmoisen paineena rintakehää, niin kuin vaikea hengittää? Just se, joo, just semmoinen, että kuristaa kurkkaa, että mä oon niin kokenut, että mä oon niin pullossa. Ja sitten paljon suuruana mulla on kuollut lapsia ja sitten, no, nää uskonnosta irti tavallaan. Että se on myös se, että missä on niin kuin kokenut, että oikeasti pystyy irrottautumaan niin kuin maalaamisen avulla, just se vapaus, mikä siitä tulee. Että myös asioista, niin kuin, mitkä omassa elämässä on ahdistanut. Justiin. Kaiken näköisiä tämmöisiä. Mulla olisi perjantaina taidenäyttelyn avajaiset. Oi! Saanko mä tulla? Haluaisitko tulla? Mä kutsun jo itteni. Mä tuun mielellä. Mahtavaa. Tosi kiva. Kiitos paljon. Tuun sinne katsoa sun töitä. Ilmari syntyi 2007. Ilmarin vauva-aika tuntui kivalta. Silloin mä ajattelin, että jotenkin toivoin niin, että jospa Ilmari olisi sitten viimeinen. Että. Mutta no Ilmari siinä kasvoi ja se oli jonkun vähän reipas vuoden ikäinen. Niin. Sitten kuitenkin tulin uudestaan raskaaksi. Tai uudestaan vielä kerran raskaaksi. Sitten oli tämä ultra. Mä menin sinne 20 viikolla. Mä pelotti ihan hirveästi. Oli taas sellainen tunne, että musta tuntuu, että tämä ei ole ihan ok. Sitten me mentiin sinne sairaalaan ja sitten se lääkäri ultrassa sanoi, että tämä sekin on kuollut. Tai se vauva on kuollut. Että ei ole elämää enää. Se oli sama prosessi edessä kuin se edellinen. Ja suoraan vaan tuonne aluesairaalaan ja ne käynnissä sen synnytyksen ja sitten sieltä syntyi semmoinen pikkutyttö. Jotain niin kuin kuoli niin kuin mun sisällä ja niin kuin, kaikki oli niin kuin vedetty niin loppuun, niin loppuun. Tavallaan voi sanoa, että mä olin liian vahva, että mä niin pitkään kestin, jos voisi näin sanoa, että se romahdus on pitänyt niin tulla. Merja, hei! Ei. Tää näin. Eikö tää laitettu kanssa? Tää sopii vierekkäin. Joo, nää sopii yhteen kyllä aika hyvin. Kokeillaan, katsotaanko. Mutta onko siinä nauloja? Olin tosi paljon yksin lasten kanssa. Meidän parisuhde oli tosi riitainen, väsyneitä ihmisiä. Varmasti niin kuin turhautuneisuutta ja niin isoja selvittämättömiä möykkyjä. Ja... No, mites eilinä? Mites teillä Katan kanssa? Ihminen oli ihana ja taide oli ihana, mutta jotenkin se niin kosketti paljon syvemmältä. Luulet, että saat aika hirveän hyvän tämmöisen taidementorin, kenen kanssa sun on helppo puhua. Nimittäin Kata on ihan loistotyyppi ja tosiaan helposti lähestyttävä. Ja miltä se silmät on nyt tuntunut leikkauksen jälkeen?
Siis no vähän vielä turvotusta, mutta siis mä tykkään, mä koen oikein, että mulla on niinku maailma auennut. Tärkeää on se, että aina leikkauksen jälkeen saadaan pysymään se turvotus sieltä pois. Ja on hirveän hyviä pieniä liikkeitä, mitä sä voit tehdä niin kuin aamulla ja illalla siihen, että sä autat sitä lymfaneista kiertoa nyt täällä silmän ympärillä. Ja ihan semmoisilla helpoilla, että otat niin kuin tämmöisen nipistysotteen ja meet ihan näin, nipistelet näitä sun kulmakarvat täältä niin kuin hellästi. Ja samoin sitten tulee tälle puolelle. Toinen on sitten, että pientä pyörittelyä. Kylmät kädet on hyvät. Tätä pyörittelyä sä voit tehdä vaikka kylmällä lusikalla kotona. Ja sitten tämä alue, jossa, joka sitten stimuloi sitä kyynelnestettä. Nyt pitäisi tuntua silleen, että... Siis aivan mielettömänä. Niin. Ja helppona. Nykyään silmän ympärysvoiteet on rakennettu niin, että niillä oikeasti hoidetaan koko silmän ympärysihoa, tarkoittaa myös sitä liikkuvaa luomea. Sitten, kun tehdään tätä peitejuttuja tänne silmän ympärysiholle, silmän sisänurkasta sitten aloitetaan aina ensimmäisenä. Se tummuusalue keskittyy tähän silmän sisänurkkaan. Ja sitten voit pitää aina sitä rajaa, että kun tässä on tämä tumma monttu, niin sen yli ei sitten mennä. Okay. Eli ihan vaan tänne silmän niin kuin sisänurkkaan. No mä en olisi ikinä uskonut, että mulle voi laittaa näin tummaa silmämeikkiä ja sitten se, että näin vaaleet kulmat. Mm. Mä oon periaatteessa tehnyt se ihan väärin päin. Mies laittoi vuonna 2012 alkuvuodesta avioeron vireille ja mulla ei ollut niin kuin kunnon ammattia, mulla ei ole työtä. Mä oon elänyt niin kuin siinä, että on oikein elää tällä lailla, että mun pitää toteuttaa tätä, että synnyttää lapsi, olla kotona ja mies käy töissä. Jäin sitten ihan tyhjän päälle siihen. Se, mitä itse on monta kertaa niin kuin jälkeenpäin hämmästellyt että, ja ihmetellyt, että kun niin kuin mies haki eroa ja otti eron. Et vaikka mä niin kuin, olin niin kuin lestadaisyhteisössä siellä mukana, mutta niin sanotusti hyljättiin, vaikka kukaan ei varmaan ajattele sitä hylkäyksenä, mutta se, että hiljaisuus ja vaikeneminen on yhtä suuri kuin hylkääminen. 32-vuotiaana mä olin käynyt läpi 9 raskautta. Synnyttänyt 2 kuollutta lasta ja sitten haudannut yhden lapsen ja tämä oli yksi keskenmeno ja kokenut tosi kovaa avioliiton ja avioeron ja voisiko sanoa, että siitä lähti kasvu niin kuin ihmiseksi. No niin, arvon leidit. Täällä olisi kahvia. Oi, ihanaa. 2012 mä sitten tein oman henkilökohtaisen päätöksen ja erosin tästä lestadiolaisyhteisöstä. Samaisena syksynä sitten tuli itselläkin se, että nyt niin kuin lopullisesti. Niin siis 2012? Joo. Mulla meni se niin kuin usko siihen, se on se pääasia oikeastaan. Et en mä niin kuin uskonut, että vaan ne, jotka elää tällä lailla, niin ne vaan pääsee taivaaseen ja ne on niitä oikeita. Se oli aika järkyttävä tunne kohdata, että mun koko elämä on niin ollut täysin valhetta. Ja mulla ei ole mitään. Siis on mulla maailman ihanimmat lapset, mä en sitä tarkoita, mutta se, että mun oma elämä, mitä se on. Että mä oon niin ihan tyhjän päällä. Jotenkin sen ensijärkytyksen jälkeen, niin ensimmäinen tunne oli ihan mieletön vapaus. Jotenkin niin koki, että maailma... Niin aukes. Et kyllä mä niin kuin olen kokenut sen niin voimakkaasti, että mä elän jossain pullossa. Että. Mähän aloitin avominnessä tämmöisen Minnesota-hoitomallin terapian. Sitähän mä aloin opiskelemaan itse taideterapiaa. Ja myös se opiskeluaika oli kyllä ihan täysin niin kuin terapiaa.
vaatii sulle niitä elementtejä, mitä sanot, että sulle ei ikinä ole, mistä sä tykkää. Ensinnäkin keltakulta, mutta mikä kaikki olisi tärkeää, että se istuva housupuku. Mä oon yllättynyt, tää näyttää tosi hyvältä, mutta mä en olisi ikinä itse tämmöistä mennyt ostamaan. Et varmasti. En. No? Aika raju. On. Se on raju. Ja oikeastaan tällä hetkellä se on sitä, mitä oikeasti pintamuoti nyt tarjoaa, eli paljon kaikkia printtejä ja vanhoja kuosia sekoitettuna yhteen. Ja tietysti sitten aina näin eläinkuviokki on siellä sitten mukana. Ensisilmässä on semmoinen, että ei ikinä, mutta oikeasti sitten kun sitä rupeaa niinku tutkiskelemaan, niin aika makea. Siinä semmoista uutta ihanaa, mitä taas muoti tarjoaa, eli ihania runsaata kellohelmoja ja sitten pitkästä aikaa myöskin sitä raikasta sinistä, mikä suomalaisille sopii. Mä tykkään tästä hameesta. Paita, kun sä toit mulle, niin kyllä mä sanoin, että tää on ihan mummon paita, mun mummon paita. Mm. No niin, kesäkissa. Pikku mennään mekkoihin. Niin tiedätkö, mikä on kaikista tärkeintä pienillä naisilla, niin se, että saat sinne esille sen tosiaankin sen vyötäröosuuden. Pallohuosi on ihana ja tämä malli. Mä tykkään tästä. Nyt kun mennään tähän yläosaan vielä, niin tämä V-kaulaaukko on sulle äärimmäisen edullinen ja tämä olkaimen leveys on sulle tosi hyvä. Nimittäin niin kuin huomaat, niin se antaa sulle hyvin sitä kaula-aukkoa ja sitten niin sanotusti ei tee tätä yläosaa niin raskaan näköiseksi. No, mikäs fiilis sulla on jäänyt tästä päivästä? Ihan tosi hyvä fiilis. Just tossa mietin, että loppuviimein noi kaikki vaatekerrat olisi semmoisia, että kyllä ne voisi olla mun vaatekaapissa. Ja kyllä mä voisin niitä käyttää kokonaisuuksina ihan tyrkeen makeita. Mm. Kuitenkin. Ja kuitenkin kaikki oli sellaisia, että mihin sä et olisi niin kuin kaupassa ikinä koskenutkaan. No, juuri näin. Huomenna on sitten tärkeä päivä. No, se on taidennäyttely avajaiset ja mä tuun huomenna aamulla sun luokse. Parhaan ystävän kanssa päätettiin, että lähdetään vähän viettämään iltaa baariin. Päätettiin myös se, että ei mitään miehiä. Sitten se ilta päättyi sillä lailla, että minulla on nyt Marko. Et ollaan Markon kanssa oltu reilu vuosi yhdessä. Meillä on mun mielestä Minnan kanssa aika hyvä ja lämmin suhde. Eli me osataan ottaa aika hyvin toisemme huomioon. Ja vaikka arki toki meillä on hyvin kiireistä, niin se pieni aika, mikä meille toisinaan suodaan, niin musta ainakin tuntuu siltä, että me osaamme ottaa sen vaaditun ajan myös toisillemme. Ihan ehdottomasti parasta tämmöinen pyyteetön rakkaus. On ollut niin kuin ihmeellistä kohdata ja nähdä se, että parisuhteessa on terve kunnioitus ja arvostus ja fyysinen koskemattomuus. Mulla on ollut ihan mieletön viikko. Miten mä niinku kuvailisin tai sanottaisin sitä, että elämä on ollut aikaisemmin sitä, että tulee sitä huonoa ja kaikki kaatuu päälle. Nyt yhtäkkiä se tuntuu, että se kaikki on tullut niinku yhtenä viikona. Tulee semmoinen olo, että onks mä ansainnut tämän. Huomenta. Hyvää huomenta. Anna noitten kylmien kurkkujen vähän viilentää silmiä. Tää on aina hyvä semmonen aamun avaus. Jaa, se on sitten suuri päivä tänään. Silmäkkiin. Meillä on melkein hyvästien aika ja nyt on semmoinen, että tässä sulle sellaisia, mitä mä oon ajatellut sulle tähän iltaan. Nyt saat avata. Tää on niin ihana. Ai. Olisiks ikinä uskonut, että rakastut täpliin? No en. En todellakaan. En. Mutta tää on niin makea. Tässä on tää mun päälahja sulle.
ja tärkein oikeasti mun mielestä, niin avaa se siellä sun näyttelyssä ja sitten luet sen kaikille jossain sopivassa kohtaa sitten tänä illan aikana. Ja toivottavasti se ilahduttaa sua. Kiitos. Se on jotenkin istutettu muhun nyt sillä lailla, että koen sen, että se on tosi tärkeä asia, että huolehdin ulkonäöstäni niin sanotusti oikealla lailla. Nyt se ulkoinenkin olemus on muutettu toiseen suuntaan tavallaan niin kuin siihen tulevaisuuteen. Vau, wow. Ihan mielettömän upea. Ja mä en meinannut tunnistaa, eikä siis vilkasin nopeasti sitä, että kohta se varmaan tulee sitten uudestaan. Oho. No mun mielestä muutos oli kyllä aika iso ja todella hyvin toteutettu ja klassisella tavalla hän oli nätti. Yleensä silloin, jos lähdetään hyvää parantamaan, niin saattaa olla riski, että menee pilalle, mutta tässä täytyy kyllä sanoa, että ei näin päässyt tapahtumaan. Mä haluan lukea teille tämmöisen puheen, minkä mä oon kirjoittanut tätä tilaisuutta varten. Askeleeni oli raskas, ei jalka noussut tanssiin, ei ääni helähtänyt lauluun. Kyynelnorot tekivät kulkuni vaikeaksi, katseeni sumeaksi. Laahustin kohti aurinkoa, valoa, näin sumeudun läpi häivähdyksen kirkkautta. Tässä minä olen tänään, keskellä elämäntanssia, ihmisenkeleiden ympäröimänä. Ilman teitä en olisi tämä minä tänään. Olette jokainen olleet tärkeänä rakennusaineena purpeeni. Kiitos rakkaat, että olette tehneet tämän mahdolliseksi. Kiitos, että olette seilanneet kanssani tähän satamaan. Jatketaan yhdessä seuraavaan. Kiitos Merja, olet rakas. Kiitos Lions-naiset, teitte meidän joulun 2012 mahdolliseksi lahjoituksillanne. Saitte viidet silmäparit loistamaan ja äitin onnesta kyynähettelemään. Emme ikinä unohda teitä. Kiitos Mika ja Kristiina ja Avominne. Teiltä sain työkalut purteeni. Kiitos Sinttu, elämänpituinen ystäväni. Kiitos kaikille teille, jokaiselle, että olette täällä tänään juhlistamassa avajaisianne. Jotenkin semmoinen hirveän kevyt olo sen suhteen, niin kuin, että tässä on niin kuin purkanut kaiken. Joo, mulla on kanssa ihan sama. Musta tuntuu, että hän on nyt niin kuin käynyt koko elämänsä, tähän asti sen elämänsä läpi. Ja sitten mä haluan lukea, että mä en itsekään tiedä, mitä täällä on. Mä oon saanut Outilta kirjeen. Hei Minna, kiitos mahtavasta viikosta ja ilosta, jota luot ympärillesi. Kaikkien vaikeuksien jälkeenkin jaksat suhtautua elämään ja tulevaisuuteen aurinkoisesti. Kiitoksen olemme järjestäneet sinulle mahdollisuuden pitää Suomen suurimmassa synnytyssairaalassa Kätilöopistolla seuraavan näyttelysi. Siis se, kun mä avasin sen kuoren, niin musta, että mä en usko silmiäni, mitä tässä lukee. Että me ollaan Merjan kanssa pitkään puhuttu, että olisi ihana saada niin sairaalaan näyttely. Että niin se, vaan, se oli siinä. Mä oon maalannut tätä tuhkimotarinaohjelmaa varten. Tässä samalla tämmöisen taulun, missä on menneisyyden minä niin sanotusti ja nykyisyyden minä katsovat toisiin. Kiristää, elämä on.
sekoitus onnea. No ensinnäkin tytöt ja siis siskot alkoi laulamaan tuossa, siis mun tytöt, Sylvi ja Kirsikka ja Tiina ja Noora. Niin mä olin siitä niin kuin, että aivan mieletöntä, että, niin kuin, että ihan häkeltynyt. Ja sitten kun Suvi vielä tuli siellä, että mä, niin kuin, että niin kuin, mä en usko silmiä, niin kuin, että kuka toi on, että voiko niin kuin olla. Oli ilmeisesti teille pieni onnen yllätys kuitenkin tämä. Oli, mahtava yllätys. Mä sivusilmästä näin, että jotakin liikahti tuolla. Sitten vähän se sekunnin murto-osa, että hetkinen! Tuli pieni yllätys, että Suvi teräs niskaan se siinä käveli. Meidän seuraa laulamaan siihen mun ja Nooran väliin. Ja enkä mä edes rekisteröinyt sitä niin kuin, että ensin, että se oli Suvi, ketä siihen tuli. Siis tää oli ihan mieletön, aivan ihana. Tämä viikko on kyllä tehnyt sen, no tietysti viimeiset vuodet, mutta tämä viikko niin ihan konkreettisesti sen, että mä oon oppinut, että mä oon hyvä tämmöisenä kuin mä oon ja mä riitän ja mä arvostan itseäni tämmöisenä.